Heipä hei ja tervetuloa seuraamaan Frisbee Golfin kesän 2024 Masters Tourin finaalia. Minä olen Hiltusen Arttu ja minulla on täällä mukana selostamassa Rauli, Randy, Savela sekä Riku Nieminen. Tervehdys taas, tervehdys. No heipä hei, tervetuloa jatkamaan tätä meidän selostus kautta podcast kautta höpöttelytuokiota. Joo, ja Masterin heittohommia. Kyllä, tää on jännityksellä nähdään, että ne tilanne on nimittäin tiukka. Joo, ja kärkisiä vaihtui tuossa just sopivasti 9. väylällä. Finaalikeukselle kärkeen lähtenyt Harri Lähdesmäki Tampereelta, niin otti tuohon viimeiselle väylälle punaista korttia ja samaan aikaan Mika Laikko ja Touko Hänninen pisti taas vihreitä korttia sitä kautta painavat vasemmalta ohite, että heilahti. Vähän niin kuin mun putit. Nonni. Kerrankin mä sain laittaa tommosen kuiva iskevitsi. Nonni. Mä oon tupla isä, niin mulla on tupla lupa heittää isävitsiä. Samoin, mutta ne Arttu se on se, jolla ei oo kakaroita ja yleensä viljelee eniten. Niin. Ai jaa! Joo, kato, yhden kompensoida. Joo, niin joo. Joo joo, aivan. Ja tosiaan pelataan Vihdin Rock-välissä entisellä golfkentällä. Verrattaa uusi frisbeegolf-rataa kysymyksessä. Ja Riku, sä oot käynyt tuolla pelaamassa itse lukuisia kertoja. 3 kertaa on käynyt tuon kiertämässä ja joka kerta on tullut kipeän käden kanssa, koska tuolla tarvii niin sanotusti sitä räpyylää. Etenkin tuolla Pro Major-leiskalla. Tässä nyt pelataan semmoista vähän niin kuin sekoitettua leiskaa. Hieno heitto. Oli. Mikalta erinomainen avaus. Ja tämä väylä itse asiassa niin pelataan siinä Pro Majorissa niin tuolta ihan ylhäältä. Sieltä on kyllä niin kuin yksi kauneimmat Suomi-maisemat. Yksi kauneimmista Suomi-maisemista kyllä, mitä itse on nähnyt. Se oli lähellä bunkkeria se. Onko tuo bunkkeri opet? Taitaa olla. Tai hasardia. Jompaa kumpaa, mutta penaltia tulee. Plussaa tulee niin, että heilahtaa. Sinä on vanhakunnon. Lähdetään hakemaan leveältä. Shankki. Nyt on. Se on taas. Mutta kattokaa se, mikä tulos. Joo, kato kameramiestä nilkoille ja ringissä. Joo. Onko? Ei. On se puti. Rinki, se on kakkosrinkikin. Joo. Se on just näin kyllä. Aion käyttää tuota kyllä. Joo. En siis, kun itse heitän vaan kun kaveri heittää. Niin. No rinki, se on kakkosrinkikin. Joo. Joo. Mutta Harri laittoi aivan erilaisen kämmenheiton kuitenkin tuolta. Vähän eri reittejä kuin muut. Se olisi varmaan ollut mulla itselläkin tuo haku tuossa. Että. Siinä kun olisi Jani sanonut peittyä flättinä tuon keikon, niin se olisi varmaan ollut pöntössä. Niin on. Hysse putti ja vasemmalta ohite. Tuulta ei nyt ole, että aika hyvin kyllä, aika hyvin rohkenee täällä. Niin runoilee sieltä. Tuosta kyllä ne hatun nosto. Kyllä. Siis erityisesti siinä, että Touko on vetänyt jännäputteja alarautaan pari tuossa niin viime kierroksella. Ja nyt uskalti heittää tuonne niin kuin ihan yläpannan korkeudelle kyllä sen puti. Sillähän on tuo puttityyli tuommoinen tippuva. Niin kuin tällä Mikallakin. Joo. Hieno. Ja Mika laittaa, pitää itse kädessä tässä. Noissa koreissahan on se mielenkiintoista, että niissä on niitä perinteisiä nyppylöitä tuossa alapannassa. Ah. Että kun sä sen saat siihen se on hyvä reunalle, niin se sieltä kyllä liukahtaa. Mutta sitten jos se menee vähänkään vasemmalle tai oikealle, niin se myös liukahtaa sitten aika helposti kyllä ohi. Aivan. Että siinä on puolensa ja puolensa. Hyvät birdit. Obsidianin koreissa on myöskin sama, että niissä ei ole niitä nymisköjä. Mikä mielestäni on täysin tarpeetonta, mutta alkuperäisessä frisbeegolf-korisuunnitelmassa on ollut, että ne kuuluu pystytangot mennä siitä ylitä. Mikä ei välttämättä ollut kuitenkaan ehkä ihan paras idea. Alun perin tässä heitettiin siis keppi. Niin, se oli kori. Keppi. Saksassa on edelleen semmoisia ratoja aika paljonkin, missä on vaan puussa punainen merkki, että tähän kun nasautat. Niin. Ajaa. Mä oon käynyt Saksassa muutamalla radalla, mutta niissä on ollut korille korit jo. Okei. Eli ne on tulossa niinku pikaa vauhtia 90-luvulle. Pikkuhiljaa. No, siellä on vanhat seppukorit. Kyllä, se on muuri murtunut, niin alkoi hommat tapahtumaan. Harri sanoi, että se on siinä. Meilahdessahan meillä tosissaan, kun
puhutaan näistä vanhoista koreista ja OG-meiningistä, niin meillä Lahdessa Helsingissä meillä alkaa Suomen kamaralla sitten tuo SFL Master Store. Joo. Ja siellä taitaa olla alkuperäiset koreit. Eikö Meilati ole siis Suomen vanhin rata? 82-83 sitä taitaa olla. Me Friba-kansan kanssa käytiin siellä tuossa pari vuotta sitten heittämässä. Itse asiassa se oli mun ensimmäinen, mä tulin niin sanotusti Friba-kaapista sillä videolla. Että. Joo. Ja se on mun lähin rata. Itse mä asun tota siinä Töölössä ja Munkkaa ja sitä Meikkua on tullut hakattua. Joo. Munkkahan ei ole siis täysrata, se on vaan semmoinen yhdeksänväyräinen puisto. Joo. Ei se, ei sillä se on niinku korikukko kori, kun tää kärpänen puree. Joo. Se on just näin. Me ollaan tässä Raulin kanssa, että Jyväskylän nyt jo entistä harjurataa varmaan hakattu aika paljon. Se oli kuusi koria. Kuusi koria, semmoisia ihan lyhyitä, niin siellä saat 30 astetta pakkasta, niin siellä niin töröyttää 3 tuntia. Joo, ja sitten se oli 40 muutakin meitä siellä niin. koko ajan. Just. Ja sitten tietysti Jyväskylän kaupunki, totta kai ne purki sen. Niin, siinä oli se, että kun se on tuossa keskellä kaupunkia ja siellä on aika paljon kaikennäköistä ohikulkijaa siellä, niin, ja sitten kun kokivat, että ne arvokkaat männyt siellä, niin saattaa kärsiä sitä puihin heittämisestä, niin sen takia totesivat, että siirretään se rataa tuonne Seppälän kankalle. Nyt näyttää siltä, että saatettaisiin ehkä saada jopa tähtikehys. Ei mitään. Kyllä toi on. Tämä on siis Touko palasi siihen, siihen alaroita puttiinsa nyt sitten. No se on heti, kun nostetaan kori nää taivasta, niin kyllä mastereissa tietää, miten tämän hoidetaan. Tämä oli siis ylikorjaus Harrilta. Tilastojen mukaan ylivoimaisesti radan helpoin väylä finaalikierroksella. Tämä on stokkihaiseri tuohon ja sitten vaan putti pitäisi saada sisään, mutta greeni on vähän tämmöinen. Siinähän on autti aika lähellä. Joo, on. Mulla on nimenomaan sinne auttiin ja sinne lampeen niin yksi kiekko. Totta kai. Tännekin lampeen. Ilman muuta. Se on se sama lampi, mihin se Mika ikään kuin heitti tuossa, kun tuolta tullaan. Aivan niin. Eli se on se sama FX4 siellä? Jep, se sama keltainen FX4. Menikö Harri nyt siis auttiin? Ei, kun siinä on varmaan nuo. Tuo on sen takia tuohon laitettu, että he haluaa, että tuo niin kuin vihreytyisi ja umpeutuisi, että sinne niin kuin mennään tavallaan tuolta toista kautta hakemaan sitten niitä kiekkoja, ettei mentäisi tuosta. Okay. Tämä on tämmöinen niin kuin uuden radan tämmöinen ehostuspyyntö, että kaikki pelaajat sitten kävisi tuolta niin kuin toista kautta hakemassa vielä sen. Aivan. Puhuin siitä, että green oli vielä vähän ruskeeta. Aivan. Eli vähän niin kuin brownia, niin tässä se on vähän niin kuin greitä vielä, kun tuossa on tuota savimaata. Mutta. Joo. Kyllä, kyllä. Kaksi birdia, kaksi paaria. Varmaan kaksi paaria tuntuu aika pettymykseltä tuossa. Kyllä. Kaikki oli kuitenkin ringissä. Paari tuntuu tuossa kyllä varmaan bogilta itse asiassa. Ja tämä seuraava väylä on bunkkereiden ja OB:n niin kuin viljelemä. Tai siis, että se on aivan semmoinen. Ja pelasi tässä finaalikierroksella toiseksi vaikeampana. Kuinka kauas tuo heitti tuossa, Mika? No tuohon bunkkerin vereen, etkö sinne nähdä? Tämä on vaarassa mennessä, mutta se käänti niin paljon, että katsotaan, että oliko peräti nyt saa sitten nähdä. OB. Jäikö tuonne pienelle suikaleelle tuonne? Tässä pitäisi päästä tarpeeksi etäälle, että varmasti ohittaisi tuon bunkkerin tai sitten käy huonosti. Ja katsotaan, että Touko heittää vasuuria, niin mä tunnen miehen niin hyvin, niin mä osaan arvioida tämän vasuurin distansesta nyt tuo laikon, mikä on pituu ja mitä se heitti. Niin Toukohan jonkun verran ja suoraan bunkkerin. Laikko heitti tuommoisen pikkusen yli satkun. Joo. Joo. Niin Touko taitaa olla jonkun verran kuvannut sun videoitakin, noita oman kanavan videoita. Niin mun videoita? Niin. Joo, joitakin niitä on kuvannut. Kyllä. Mähän on siis ammattitoimintaa se mun. Kyllä. Jos ette ole siis käynyt kahtamassa Rauli Savela YouTube-kanavaa, niin siellä, jos missä, niin on editointitaitoa ja kuvauksellista ja värimaisia. Ne kaikki on kyllä. Mintissä. Kyllä. French kiss. Kyllä. Nyt kun päästiin. Ei kun chef's kiss. Chef's kiss. Ei ollut French kiss. No mitä French, näitä ne? French chef kiss. Niin. Joo. Mitä näitä oli? Näitä. Kyllä. Vähän semmoinen kuolaava. Kieli pitkällä. Tässä nyt vähän vaikea kuvailla sitä ahistavuutta, mikä tämä väylä on. Kun tässä, no, mutta noita tikkuja näkee tästä kyllä sen verran. Että tikkuja ja monttuja. Kyllä. Tämä on tämmöinen tikku ja monttu viidakko tämä väylä. Näytin, että vähän niin kuin jotenkin tukijalka petti tuossa heittäessä. Että sänkäs tuonne vasemmalle. Ei, se pysähtyy just ennen kuin. Hyvä. Määrämittainen. Sieltä voi rohkeasti hakea tuohon. Ei se ollut, se ei kääntynyt korille asti tuota kameraa. Noita ja.
No joo, YouTube-kanavista puheen ollen, niin meillähän tulee Masters Tourin nuo kaikkien osakilpailuiden pro-leiskat, niin semmoiselle kanavalle kuin Disc Golf Tuber, se tuossa joulukuussa julkaistaan sitten se kanava, ja sinne tulee meikäläiseltä sitten rupeaa tippumaan kanssa tämmöistä niin kuin friba-kontsaa. En lähde kyllä laadusta niin kuin hirveästi vielä puhumaan, mutta... Että onko kontsaa vai köntsää? Kyllä, sköntsää. Mutta läppää tulee olemaan, ja tota, Talikaisen Teemun kanssa me käydään tuossa heittämässä se Meilahden Pro-leiska, ja sieltä etuysi ainakin sieltä löytyy sitten. No niin. Hyvissä ajoin ennen sitä Meikun kisaa. Hyvä juttu. Laitakaa tämän videon kommentteihin, että pitäisikö Arto ja Rauli tulla sille kanavalle tekemään sisältöä. Sisältöä. Minkä tyyppistä sisältöä? No, antaa kommentissa kertoa, että mitä sinne pitäisi tehdä. Se on internet kyllä osaa kertoa. Kyllä. No itse nyt, kun lähtisi takataskusta erään sivuston tunnarimusiikki, niin laittaisin tähän väliin sen. No niin. En tiedä, mistä puhut, mutta uskon. Joo. Mika Laikko, Birdin nappasi siitä. Hyvä putti. Ja... Onko siinä joku tietynlainen rumpufilli? Siinä on semmoinen filli. Okei, no niin. Ollaan nyt se sitten samalla sivulla siinä. Mm. Samalla nettisivulla. Sieltä kans nättiä birdia. Joo, Harri taistelee vielä tuosta. Saisikohan muuten jotain sponsorirahoja sieltä, että rupesi miettimään tämmöisellä pienellä shoutoutilla. En tiedä. Kehtaisiko lähettää viestiä? Ainahan se kerttää lähettää. Mitä ei saa, jos mitä ei pyyä. Just tää. Ei se ole hullu, joka pyytää, vaan se, joka maksaa. Näin kyllä. Se voisi saada internetrahaa. Joo. Näkyy pyyttä. Puolet kortista nakkasi birdin ja puolet sitten pogin. Että siinä näkee, puolet että heti auttiin. Niin. Näkee, mitenkä vaikea tuo on tuo väylä. Että siellä helposti tulee sitä punaista sitten. Laikko. Pitää hyvin tuota nuppipaikkaa. Ja. Kärki eteniä. Kyllä. Kärki eteniä, kyllä. Korkea. Suorakko heitto. Erittäin hyvää joo. Paikkaa, mutta siitä jää pitkähkö putti, mutta se on kuitenkin putti. Tästä väylästä on pakko sanoa, että toinen niistä harvinaisista birdeistä, mitkä niin kuin omalla tällä kiesillä, kun mä tämän leiskan nimittäin pelasin, Kantolan Markon kanssa, joka on tosissaan sitä SF Master Storya toisena järjestää ja Suomen Frisbee Golf Liiton kanssa tietysti, mutta käytiin siis testaamassa tämä rata. Niin tästä otin birdin ja sitten muistaakseni heti seuraavalta väylältä. On se kova. Mutta siihenpä ne jäi. Aivan. Niistä punaisista ei puhuta niinkään, puhutaan vaan vihreistä. Ei tuplista, ei tripploista, eikä nelinkertaisista mitään, vaan pelkästään niistä birdeistä. Pitää keskittyä siihen positiiviseen. Se on just näin. Hauskaa pitää olla tämä frisbeegolfin tekeminen. Mm. Se on kaikin puolin tätä suomalaisuutta vastaan, tätä suomalaisten asennetta. Ajattele positiivisesti. Niin varmaan. Tyynä sinä se positiivisuus. Just. Se on Ajattele koronapositiivisesti. Joo. Jaha, taas tulee talvi, on pimeää, että en aio lähteä ulos, enkä päästä ketään sisään. Se tässä talvessa kyllä täytyy myöntää, että on frisbeegolfin kannalta aika surkea juttu, että miten vähän ihmiset pääsee sitä harrastamaan, kun pimeä tulee jo 3:30. Niin, ja ylipäätään sitten kun on 14 metriä on hankea tuolla, niin se omalta osaltaan vähän vaikeuttaa. Mutta onneksi meillä täällä Keski-Suomessa on pari kelvollista talvirataa, ja tietysti Helsingissä kun ei ole kitaan lunta tukkaa, ja sitten kaikki on tekolunta. Ja... Kaikki on tekopirteitä ja tekolunta. Se oli... Elä. Ui. Tämähän tarkoittaa tämän johtoaseman kannalta aika mielenkiintoista asiaa. Kyllä. Nyt saattaa tulla kyllä liikettä. Rohkea haku ja boki ei ole taattu. Ja juuri noita asioita tapahtuu vaan kilpakierroksilla. Ollaanko? Ei ole todellista. Kato. Pysy. Ei sen. Siitä tuli tuplapunaiset heti pintaan ja... Vai riittääkö edes? Tää on tuplapokiputti. Tuo on muuten lajin vaikeimpia putteja tuo. Että ne oot birdiä ottamassa ja se menee sitten outtiin. Ja se pitäisi nyt niinku... Tässä on nyt toukolla kolmen strookin putti. Joo, mä haluaisin päästä ihan tuntumalle. Samoin Harilla mä haluaisin päästä tasoihin Mikan kanssa.
Sieltä hän hyvä. Ottaa sen. Kyllä, ihan. Pää pysyy kylmänä. Saadaan ihan kiinnostava loppu tähän. Tuo näytti kyllä äsken, että Mika painaa vaan niin kuin vasemmalta ohi niin, että perävalot vaan himmenee, mutta tota, nyt ollaankin taas ihan tasatilanteessa ja takaa jo on oikein kunnon eli jännä. Eli minä olen heittänyt tämän 3 strokea paremmin kuin Mika. Kyllä, yhden kerran. Yhden kerran. Silloin kun ei kukaan kuvannut eikä ketään kiinnostanut. Ja tässä nyt on, tämä on rinteessä tämä kori ja metsän siimeksessä ja tähän voi pommittaa niin lujaa kuin lähtee. Tuohon ensimmäisen kuuseen. Joo, mielellään ehkä niiden kuusten välistä, että tuohon rinteeseen. Joo, Harri heitti ensimmäisen kuuseen. Katsotaan, miten Jani löytää aukon sieltä. Jotain ylikääntävää se sillä mallailee. Peikkaa sen kanssa. Mitä Jani? Ylikääntävää? Ylikääntävää. Tämä on muuten tosi alivakaa kiekko. Mutta kun ylämäkeen kun heittää, niin se pitää olla sitä hiusta siinä. Jani ottikin taskusta vanhan kunnon paperilennokin, minkä se tuonne laittaa. Niin järkkä. Nyt lähtee taas vasuurilla hyssepommia painamaan touko. Tai mielellään flättinen. Sekin on aika laajassa. Ja se oli vähän ylös. Epäonnistunut heitto. Antavat saman tien Mikalle mahdollisuuden tulla takaisin. No tää on just tää suomalainen asenne. Joo. Kato, ai herra jestäs, mulla menee vähän hyvin. Täytyypä nyt anteeksi kaikki. Mä heitän tahalleen vähän huono heito. Jahas. Ja Mika, no, Mika ja haisto. Kori. Missä on kori? Missä se on? Se on tässä. No mut putil vaikea. Enemmän putilla kuin näiden kahdella muulla. Joo. Mutta nyt on kiinnostava, koska edellisellä väylällä on epäonnistunut tuossa birdie putissa ja nyt on aika melkoinen rinne tuossa takana, että lähteekö jahtaamaan tuosta birdia. Mm-hmm. Niin, no, tässä on etuna tietty, että näkee muut ensi. Tietää, mut varmaan saa parit tästä. Vaikea nähdä noiden lähdet epäonnistuvan tuossa tai että ne menis sisään. Edes toukolla. Ja touko on ihan putilla. Niin, no on se joo. Joo. Pitkä putti ja ylämäke ei ole missään nimessä helppo. Leijappi hommia oli. Joo. Ei tuntu, että ei lähtenyt edes hakemaan kyllä tuossa. Mielenkiintoinen aika kyllä, että siis en keksi syytä, miksei. Niin, oli kuitenkin takana rinnettä, että tuossa ei kovinkaan niin. Olisi taakse voi pelata kuitenkaan. Katteli ehkä viime väylän Mikan rolleja ja menikö sitten? Siis ei ihan samaa mitä teki, niin minusta se oli virhe. Koska tämä. No joo. Niin. Eipä mitään, mutta siis meinaan, että niin, mikä se on aika riskitön. Aika riskitön. Kuitenkin lähtee ylämäkeen. Voi se tietysti olla, että ne niinku yritti saada, mutta jotenkin todella hieno comebacki. Joo. Että ei saanut vaan niinku jaloista tehoa tai jotain. Niin. Epäonnistunut. Niin. Se oli vähän ehkä joutu pieni step outti tuossa oli puuta niin, puuta edessä, kanssa. Niin se vähän se joutui sieltä. Kyllä. Niin mä katson kanssa. Se on kun joutuu kropaan vasemmalta puolelta niin puttaamaan, niin siinä herkästi lähtee tuo voima kyllä. Meitä ei putannut vasuudella kuitenkaan. Paaria korttia varmaan kaikille. Nyt. Kaikille joo. Erilaisten vaiheiden jälkeen. Niin se on jännä, miten erilaisella tarinalla sitä paaria yleensä korttiin saadaan. Niin, kyllä. Ja ketkä on tyytyväisiä siihen paariin ja ketkä ei. Niin. Mä olette Jani jo esimerkiksi ihan tyytyväinen paariin. Mä oon aina paljon tyytyväisempi hyvän putin jälkeen paariin. Siis tässä lajissa... Toisen putin jälkeen. Minä väittäisin, että niin ainoa tapa nauttia tästä lajista on olla hyvää puttaama. Mm-hmm. Okei. Okay. Mielenkiintoinen. Sä voit heittää maailman hienoimpia heittoja, mutta jos sä et saa sitä puttia, niin se ituttaa kuin pientä oravaa. Ja nyt on paha sanoa, että menikö tuo nyt sitten tuon bunkkerin yli. Rikun puoluetoveri ja pientä eläintä. Kyllä, pientä eläintä. Siinä ehkä paino pieni semmoinen niin kuin tunnekielen eroa sitten. Taitaa olla Anderssonilla tunnekieli, se ruotsin kyllä kieli. Siinä on hieno avaus. Nyt. Onko? On. Minusta ei ole vahvasti. Pikkusen liian lyhkene. Minä luulin, että se olisi liitannut pidemmälle. Niin, minäkin. No niin. Touko vaihteeksi oikealla kädellä?
Toukolla varmaan niin pitäisi pitemmälle löytyä rukkasta. Niin, oikeakätinenhän touko on. Joo, kyllä. Natiivisti. Natiivi oikeakätinen. Niin. Hyvän näköinen heitto, mutta kyllä väärä kiekko. Hyvin väärä kiekkovalinta. Se on siellä, missä minä olin viimeksi, kun tätä väylää pelasin. 20 metriä vaan kauempana. Joo. Mulla kävi tuossa oikealla auttia. Joo. Joo, no niin. Siellä minä olin. No niin. Laikon Mika, niin usein kyllä, niin sillä on vähän vakaampia kiekkoja. Mm. Paljon heittää ihan Dessua ja Firebirdejä ja mitä lie. Niin katsotaanpas mitä täältä. Mutta erikoista kuitenkin, se on tai ei nyt ehkä erikoista, mutta kukaan ei lähtenyt pelaamaan paaria. Kaikki, jaa noin. Jep. Sieltä. Kaikki rohkeasti lähti hakemaan korille. Joo. Että tää on kuitenkin semmoinen väli, missä voisi niin tehdä saman kuin silloin. Pappapaaria hakea siihen. Kyllä. Tässä on aika hyvä esimerkki tämmöisestä väylästä, että minkälainen etu siinä on, että voi heittää vakaata kiekkoa. Niin, kun on lapasta. Niin, siis että jos on niin kuin avoin kenttä, missä sun pitää päästä vähän kauemmas hyssellä, niin, niin monet sanoo, että no heität vaan sitä alivakaampaa kiekkoa sinne. Niin. No mutta kun ne kääntyy yli. Niin. Tämä oli hasardi tämä joo pukkeri, että ei ollut OP, eli sieltä pitää nyt sitten lähteä. Ai, kelpo yritys. Oli hieno. Kelpo yritteli, mutta ei. Hyvä haku kuitenkin. Harri myöskin puttaamassa bunkkerista ja paari putti. Paari tarjolla. Pieni myötätuuli. Pitäis putata vähän ylemmäs. Ylös puttaa. Ja oikealta ohi. Mm. Ihan musta kelvollisen näköinen yritys oli, mutta siinä ei riitä. Siinä on muovia nätisti rivissä. Ja joo. Kaikille mulle neloset tulossa paitsi Mikalle. Tällä ei, eikö Touko ole? Eikö Toukokin meni auttiin? Touko meni auttiin, mutta Mikalta nyt sitten vaan tämmönen nosto sinne. Aika rutiini. Siinä tuossa vaiheessa se rupeaa jo. Kyllä, ja takaisin kärkeen ihan reippaasti. Se rupeaa vähän semmonen kutkuttamaan, että no kolme väylää aina. Hmm. Joo. Tässä tasatilanne muuttui yllättävänkin isoksi edoksi tässä nyt kun väyliä on vaan näin vähän jäljellä. Kyllä. Toki, että niin ylivoimainen ennakkosuosikkihan tämä laikko on, että niin ettei jopa niin jopa paineita ehkä vähän. Niin, siis ettei ole ainoa, onkohan laikko jopa ylittynyt, se taitaa olla yli tonnin reitattu pelaaja. Voi olla joo. Ja jos se nyt ihan väärässä on, niin mastereista ei löydy muita. Joo. Ainakaan Suomesta. Niin, Suomesta. Liekköhän laikko aikoo kiertää kaikki meidän 15 osakilpailua ensi vuonna. Paha sanoa. Ei varmaan tarvii. Paha sanoa, että niin, lähteekö mies esimerkiksi sinne Amerikkaan puolustamaan hopeat? Niin, totta. Vaikea sanoa. Niin, siellä on 1007. Joo. Laikon reitingi tällä hetkellä. Se on ihan pelimiehen reitingi. Niin kuin joskus aikoinaan Meresmaa Jussi sanoo, että kaikki alle 980 on sämpylöitä. Ja kaikki alle 100 kiloiset punnitaan neuvolassa, vai miten se menee? Joo, just näin. Vai niin. No mulla on yksi tai kaksi yli 980 reitattua kierrosta metriksen mukaan, kun mä oon tuolla käynyt, mutta oma reitinki, niin en edes tiedä, kun ei ole tarpeeksi mitään. Aivan. Kisoja vyön alla. Mulla on taittaa yksi yli tonni. Voitin Raulinkin niissä kisoissa. Oho. Ai teillä on tämmönen homma, että Rauli. Joo. Randy on niinku se. No Randy on tonni reitetty pelaaja, mä oon 900 reitetty pelaaja. Siinä on semmoinen pikku ero. Se hiuksen hieno ero. Onko se siellä puttikriinillä vai missä se on? Se on kyllä ihan joka paikassa. Paitsi läpäheitossa. Mutta ei se ole, kun oikea rata sattuu, niin tässä lajissa niin melkein pystyy kukaan vaan kilpailemaan. Kyllä, kyllä, kyllä. Ja hyvänä niin päivänä. Ketään vastaan vaan. Ja hyvänä päivänä. Ja päivä, kun sattuu. Kyllä. Se on totta. Se on hienoa, että omalla niin kuin kehnolla rukkasella, kun ei mulla ole kuin semmoinen 90. 70 tarkko ja 90 niin kuin semmoinen sitten sinne päin rysty ja myös fore, niin se on kiva päästä sitten semmoisia, joilla on sitä rukkasta enemmän, niin semmoisille neppiradoille vähän edes niin kuin kuumottelemaan. Kyllä. Että mähän heitin sillä bugpyssä, kun oli tää Kalevi
Louhivuoren tämä hyvän tekeväisyyshomma, niin mä heitin paremmin puttiradan kuin moni niistä ammattilaisista. Ja sen takia mun Matrix-reitingi siltä osin niin nousi ainakin 980 kierroksen osalta vaan. Mutta sepä tässä just onkin, että ne ammattikisoissa, niin itsehän kannatan sitä, että pitää olla haastavia rotoja. Ihan vaan siis, että kyllä, se erottelee, koska liian helppo rata, niin nopeasti. Ehkä vähän heikompi tasoiset heittäjät sitten pääsee. Niin, ja musta on tylsää nähdä, että jos niinku joku painaa 18 alle kierros. Niin siistiä tavallaan kuin se onkin, niin, mutta se, että jos on... Paitsi jos on Paul McBeth. Niin. Niin, takana on puuri tai nyt tällä kaudella sitten tuo... No, ennen kaikkea kananpuuri, niin se, että on se silti niin kuin... Koska siis kananpuuri ongelmahan on se, että niin se on meidän makuun liian nuori. Niin. Se on justi, että ei viiti kannustaa sitä. Niin, jos se olisi aloittanut 10 vuotta sitten niin ammattilaisena, niin se olisi maailman paras. Niin, meidänkin mielestä. Se varmaan jahas muuten oli ammattilainen 10 vuotta sitten, joku 9-vuotiaana parempi kuin kukaan meistä. Mika heitti tuohon rinkiin sitten tuommoisen... Joo. Kunnon spaikkihaiserin sieltä. Ja Toukokin lähtee hakemaan samaa linjaa. Mulla on tuolla, jos joku löytää D4:n, niin tuolta metästä, niin se oli silloin vielä vähän, niin kuin enemmän puskittunut, niin siellä on. Niin täällä jos? No just tuolta samasta mestasta, niin yritin, että ihan siis 10 minuuttia vielä, se oli minun luottojyrää silloin, niin tai luottopannu, niin mä en sitä sitten löytänyt, mutta sinne, jos joku löytää, niin saa ottaa. Siinähän se. Joo. Sininen se oli, sininen D4. Sieltähän se löytyy. Joo, Toukolla harmillinen epäonnistuminen tällä Härin kanssa, ja on niin kuin paarian pelaaminen tässä. Hei! Ui! Päin koivua. Se osuu siihen koriin. Eikö mukaan? Eikö, se osuu siihen koivuun saes. Elää viiti. Noin hyvää kameralaatu ja kaikkea. Kyllä mä... Artulla, no okuläärit meillä ei. Niin. No se on kyllä. Tullut. Ja tuon nimi on Catching Basket, ja nyt se otti tuolta meistä katsottuna niin oikealta ylhäältä kiinni. Joo. Ja hyvä, että otti. Juu. Siitä kuitenkin Touko pystyi parempi tämän. Ja Mikalla on siinä... 6-metrinen birdie-putti tarjolla. Tämä on vähän semmoisia tilanteita, että tämän kun naulaa, niin ollaan melkein jo... Kyllä melkein voisi sanoa. On, melkein on jo siinä. Huulilla. Niin. Joo. Onhan tässä lajissa siis tapahtuu kaiken näköistä on nähtyä. Joo, kyllä. Joo. Seuraava väylä esimerkiksi on aika hankala ihan tilastollisestikin. Niin... Hetkinen, onko se seuraava väylä ylhä? Ei, minä en tiedä. Minä olen käynyt tuolla. Mä olen katsonut vaan tilastoja. Koska jos se on se... Seuraava väylä semmoinen todella korkealta alaspäin heitettävä, niin minä meinasin holaroida sen. Joo. Ui juma. Juu. Menikö Mando oikein? Meni tällä kertaa, joo. Ja tämä siis viittaus siihen, jos katsoitte etuysi videon viittaus. Me mennään aina heitetty sillä oletuksella, että se on katsottu. Joo. Niin, miksi olet katsomassa takaysiä, että etuysiä katsomassa? Joo. Mutta joo, on tämä. Minä heitin tuosta tuon männyn oikealta puolelta. Ja nyt, että kaikki tietää, niin siis se Riku osoittaa täällä sormella. Seisoo ja osoittaa sormella. Ja Laikko lähtee hakemaan sieltä samasta paikasta ja varmaan samalla tyylillä. Toivoo, että se sitten olisi siellä. Tuossa on kyllä jo ihan semmoinen, mikä lasketaan holariksi. Mä en tiedä, ootko sä kuullut tämmöistä sääntöä, että kaikki alle 100 metriset ei lasketa. En ole kuullut. Mä oon kuullut vaan kaikki alle 50 metriset. Joo, kaikki alle 100 metriset. Niin. Tuolla oli aikaisempi kortti ja ne niinku mölähti siinä. Joo. Ne kyllä. Mölähti sitten Filippaa. Se oli niin lähellä ilmeisesti. Pääsin nostamaan 1,5 metristä sitten. Mä en tiedä näistä holareista. Nyt itselläni pisin holari on 173 metriä. Ui jumala. Mikä laajiksi viimeinen. No, onko se jopa... Oletko se heittänyt laajiksi viimeinen holari? Vai onko se 180? 180. Epäreilua. Mutta se on ainoa, minkä mä lasken. Kaikki muut on niin kuin jotain 9-5. Niitä ei lasketa. Mulla ei ole vielä yhtään holaria. Mulla taitaa olla 60 metriä ehkä pisin holaria. Joo. On hipsuteltu ketjuja, ylä- ja alapantoja, mutta ei ole vielä holaria tullut. On muuten pikkusen tämä väylä huutaisi vähän parempaa kameralaatua, mutta myös sitä kätskämiä. No todellakin. Kyllä. Nyt tuonne heitetään jonnekin ja se keikka on sitten siellä, missä... Sitten seuraavan leikkauksen jälkeen nähdään. Kyllä.
Ja nyt ei puhuta hallituksen leikkauksista. Joo, me ei lähdetä siihen lainkaan. Ei lähdetä. Ilmeisesti Touko heitti hemmetin hyvin kortti ainakin. No niin, siellä on onnittelee. Ja Mika päätyi vähän tuonne niin kuin tiiltä katsottuna vasemmalle. Sieltä kuitenkin on no varovainen ajelu. Niin, ja kun ei tarvi. Ei tarvi. Vähän semmoinen varmisteleva joo oli. Joo, Harri tarvi. Harri tarvitsee kyllä. Mielenkiintoista. Mutta ei kyllä aja. Tuo saattoi olla kyllä tosi kaukana. Mm. Ja olikin. Niin kuin kamera ei ehkä tehnyt nyt totuutta tuohon. Ja varmasti olikin, mutta ei silti ollut tarpeeksi. Kärrymiehet. Tuohon ruohonleikkaus. Noihin vois asentaa semmoista pienet semmoista mekaaniset ruoho, niin kuin, että kun rengas pyörii, niin se pyörittää sitä. Ei yhtään raskasta olisi sen. Ja, mutta tavallaan se olisi hyvä tapa huolta ylläpitää tätä rataa. Niin. Samalla nurmikkoleikasta. Totta. Eikä. Siinä taisi olla se. Touko on poissa pelistä nyt kyllä ihan lopuksi. Joo, kyllä voitosta. Niin. Finaalikierrokselle välillä 7, se tuli ainoastaan yksi birdie, ja minä luulin, että se olisi ollut Touko. Mutta eipä ollut. Mielenkiintoista. Vain yksi birdie. Joo. Kaikki kuitenkin melkein pääsi putille tästä kärkikortista. Ja jonkinlaisille. No. Mutta väylä 18 on radan vaikein väylä tilastollisesti, ja siinä tietysti voidaan vielä nähdä muutoksia. Saahanko Harri ja Mika välillä? Mutta eihän tässä mitään saariväylää ole. Ei. Silloin niin. Se on ylämäkeen ja No kaksi heittoa on mahdollista kyllä saa. Tuo näytti sänkiltä, mutta ei se ollut kuitenkin. Se oli erittäin hyvä. Erityisen hyvä heitto. Joo. Jotenkin näytti, että se ei ottanut tuonne niin suuntaan lainkaan vauhtia, vaan se karkasi sille niin kuin oikealle, mutta ilmeisesti meni niin kuin pitikin. Ja tästä melkein voidaan jo päätellä. Ei tarvii holaarin par neloselle. Hyvä avaus sekin. Oho. Joo. 15 metriä lyhyemmälle kuitenkin. Sakko heitti. No ei, tuli se sieltä. Vähän. Jonnekin tuli. Sieltä lähdetään vasurilla. Olisiko rolleri? Vaanko jopa? Mm-hmm. Touko ei kyllä heitä rollereita. Keski-suomalaiset ei heitä rollereita, kun täällä ei ole yhtään rataa, missä voisi semmoista harjoitella edes. Se on 20 metriä ovella. Joo. Olipa hieno heitto. Siis mä heitin ensimmäisen kisarollerini Turun SM-kisoissa. Mitä niistä on? 2 vai 3 vuotta? Onhan niistä aika paljon aikaa. No ei ole. 2 tai 3 vuotta. No on siitä aikaa. Joka tapauksessa heitin silloin ensimmäisen kisarollerini. Tämän takia tämä on varmaankin radan vaikein väylä, kun tässä on ylämäkeä ja sitten on OP:t molemmilla puolilla. Joo, siellä Janin kakkosheitto meni. Eka heitto epäonnistui ja kakkosheitto meni autti. Se on toki niin mielenkiintoista nähdä näissäkin, niin täällähän ei ole ilmeisesti käyty yhtään kunnon kisaa. Niin kaikki siis tilastot on tullut peruspelureilta. Niin. Että mitä se sitten on, kun tuonne laitetaan kaveria, jolla riittää rukkasta. Ja aivan. Ricky Wisocki Benjaminin mukaan niin heitti, oliko se -12 vesisatteella. Niin. Tuon pro-majori. Niin. Juuri siis tätä meinaan. Että sitä on aina helppo sille, että itse se on vaikea. Se on ihan hullun vaikea. Sitten kun näkee, kun ammattimies vetää sen, tämä olikin liian helppo tämä rata. Ne ei tyri niitä heittoja. Kehtaavatkin. Siellä on tuommoinen kotkan silmä, vai miksi nyt sanotaan? Mikalla. Kotkan silmä. Mieti tuo, mikä tuo on tuommoinen, millä etäisyyttä mitataan. Etäisyysmittari. Kaukoputki. Niitähän on analogisiakin, että korin koosta voi päätellä vähän. Niin, kyllä. Mä oon nähnyt. Ootan vielä sitä päivää. Ehkä jopa itse on se tyyppi, joka tulee, joka on tietysti sen pitkä, semmoinen kokoon taitettava kaukoputki. Sen. Ehkä ootan, että seuraavan kerran videokortilla, niin sinne mä hain sen. Joo. Ja siihen sisään rakennettuna tuommoinen etäisyysmittari. Joo. Pitkäksi vaan kaukoputki.
Tuolla lähärillä Mika taisi naulata kyllä sitten arkun kiinni. Joo, kyllä se nyt. Se taisi olla siinä. Vahvasti siltä näyttää. Ellei sitten 3 puttoa ja joka kerta OB:lle. No sekin on nähty. On, se on tossa on rinnettä. Että. Niin. Ja pitää muistaa, että tämä on pappakisa, niin siis kaikki on mahdollista. Nyt se Mika siellä jo lähettelee vaimolle tota viestiä, että pistähän kuule metallikahvit porisemaan. Joo. Oppi kuhtu se ärsyttävämmäkin naapurin paikalle. Sitten minun lempiheitto, eli forelähäri. No sehän on toukollakin erittäin hyvä. Minä yleensä tuon laitan A2:lla aika suurella todennäköisellä rinkiin. Tai kakkosrinkiin, joka on myös rinki sekin tietysti. Kyllä. Kuten tänään todettu. Mm. Ja siis kyllähän ne nyt vähän riippuu kuinka positiivinen kameri on. Niitä kolmosrinkiä ja nelosrinkiä. Kauhan aloittaa laittamaan. On se siihen on Mikalla varmaan lopettaa kuule. Birdie. Onnistuneeseen väylä eli birdie. Ei halunnut. Ei. Lähti pelimiehen. Amerikan meiningillä. Kyllä, pelimiehen laittaa. Hän laittaa viimeisen sisään. Juu. Mutta mulle tuli vaan flashback siis naisten maailmanmestaruudesta. Se viimeinen väylä, missä Eve heitti. Katoitteko? Kyllä. Heitti siihen juureen ja meinasi lähteä pyörimään. Joo. Mä jo lähdin juoksemaan huoneesta. Nousin ylös ja lähdin juoksemaan. Ihan silleen, niin kuin, joo, mä en voi katsoa tätä. Kyllä se on jännä, mitenkä sekä niin kuin katsoessa että pelatessa, niin tässä tunteet heittelehtii ihmisellä. Miten voi ihmisellä tunteet heittelehtiä? Mäkin olen näyttelijä ja harjoitellut tunteiden hallintaa ja tunteiden representaatiota, niin ei voi mitään silleen, että kun ne R-pät lähtee sieltä valumaan sieltä suusta, niin se on niin kuin. Tämä on omituinen laji kyllä. Tai no siis tämä on, melkein kaikki lajit on tiettyyn pisteeseen yksilölajeja, mutta kun tässä on tätä miettimis-funtsimisaika, on niin paljon. Onneksi olkoon Mikalla. Mika Laikko. Hieno juttu. Master Storyn voittaja. Master Storyn finaalikierroksen voittaja ainakin. Tai se voittaa koko Master Story myöskin. Näin minäkin ymmärsin. Ja onhan se kova pelimies, ei siitä nyt pääse mihinkään. Kärki eteniä niin sanotusti. Harrihan heitti tuohon ihan hienon birdin, mutta ei riittänyt tällä kertaa. Kuultuvan pienet virheet tuossa Harrille maksoi tuon finaalin voiton. Ja samaan aikaan Mika kyllä piti taas sitten niinku huolen siitä, että niistä virheistä joutuu maksamaan. Toivonkin kävi tosi lähellä. Kävi ja Mikakin päästi sillä yhdellä tuplabogilla. Niin kyllä. Touko oli heiton päässä vielä muutama väylä sitten. Ja silleen, valitettavasti Janista ei ollut tässä finaalikierroksella. Menikö ne kaikki Tinderin vai miksi niillä on kaikilla puhelin käyssä? Se on. Vai Grinderin? Se on aina se on kesi tapana Masters-kisoissa. Just näin. Ja näin sitten tosiaan, kun Touko tuossa viimeisellä väylälläkin, kahdella viimeisellä väylällä sitten kolmella viimeisellä väylällä hieman epäonnistui, niin päästy Joni Luumin sitten vielä podiumille ohite, ja onneksi olkoon Jonille kolmannesta sijasta. Ensi vuonna tosiaan sitten Master Storya toiselta kanavalta. Kyllä. Discgolf Tuberilta tulee sitten Master Storyn leiskoja, ja siellä on heittämässä minun kanssani sitten pro-heittäjiä. On Niklas Anttila ja Evelina Salosta, ja ties ketään muita. Mahtava homma. Kyllä. Suomalaiset tämän kiekkoputki. Kyllä. Mä putkittaja. Saa käyttö, niin putkittaja. Joo. Kiekkoputkimies. Kyllä. Saa käyttö. No niin. Tää oli nyt vaan, sulla on uusi putoushahmo tässä. Kyllä. Hei, kiitoksia kaikille, kun katsoitte tämän videon. Minä olin Hiltusen Arttu, mulla oli mukana Rauli Rändi Savella ja Riku Nieminen. Nyt ei muuta kuin hyviä heittoja.